voiks mä mennä sotilaskotiin nyt? Ei se kyllä nyt missään tapauksessa. Mä en oo ikinä Ei päässyt onnistu nyt kyllä yhtään. Voinks mä tän Taisi kerran? unohtua se puhutteluesiakin sitä alusta. Kertaakaan käynyt Nyt loppuu tommonen kokonaan. Lopettakaa tuoset. Päivystäjä! Kouluttajaudesta soitettiin. Perkele! Asettellinen avaimet on haettu taas, eikä palautettu. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä. Jos ei rupee paranee, niin laitan teiltä kivekset rusetille! Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä mustalaisleiriltä. Katsoin tuossa, kun joukkoita vietiin aamupalalle, että täällä parrat oli kuin joulupukilla. Hiukset näytti lähinnä hippileiriltä. Jos ne asettelinen avaimet haetaan, ne palautetaan sinne kouluttajahuoneeseen, perkele! Kaikki kuntoon tai vedän teitä turpaan! Ymmärsittekö? Kyllä, herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken, mitä sanoitte. Mitä vittua se oikein sanoi, saatana? Tähän vittua siis ootas nyt. Asettelinen avaimet haettu. Yksikön toiminta perseestä. Kivekset rusetille. Pitääkö mun vittu palauttaa ne avaimet nyt johonkin? Tarkoittikohan sitten johonkin vitun mustalaisille? No jos se vetää mua kuitenkin turpaa, jos mä en tee mitään, voi vittu. Tää vittua mä nyt teen, saatana. Päivystäjä!